Lenin, se kuuluisa punainen tori, Moskova, tukeuttaa tilanteesta kaiken irti. Uudella hienolla puheella. Nyt on vaihdettu myös asianmukainen asustus. Kyllä, he vielä kerran jos saan. Mattila Sakari. Mattilalle shoutoutit. Lähestytään stadionia ja täällä nyt alkaa jo huomaamaan, että täällä on joku matsi tänään. Siellä on J. Vuorela erikoissyynnissä. Syy tuntematon. Olisiko ne kävelykepit sit kuitenkin ollut liikkeellä? Sitten nämä kävelykepit, mä en tiedä kuinka on kestänyt niin. Tuossa muutama sata laukkuja ja hirveet neuvottelut. Ei mitään, siellä on yksi vatsi, minkä voisi nähdä, mutta ei pakko. 5 minuuttia, kyllä tässä kerkeen. Aivan älytöntä! MM-finaali paikan päällä! En olisi ikinä ajatellut. Finaali. Ranska vei 4-2. 4-2 taisi olla joo. Hyvä MM-finaali. Harmi mua, mä oon Kroatian meistä. Niin. Huurasit kyllä Ranskankin maaleja. Elä sinne. Tulipahan katottua, sanotaanko näin. Elämäni yksi ikimuistoisimmista kokemuksista. Oli makeeta. Iso kiitos Suomelle. Oli. Järkkäs iso kiitos myös Suomelle. Niin sä rokkaat edelleen tätä Suomen paita. Mä rokkaan edelleen. Me uskotaan. Oi Suomi! Oi Suomi! Radio Suomi.